Mitä Värttinä Porijatseessa tekee? Onko se tullut teidän kuuluviin? Tai onko kukaan kommentoinut teidän? No ei. Ei. Onhan tuossa lehdissähän on ollut kirjoitusta, että mikä se jatsifestivaali on semmoinen, kun siellä on kaikenlaista musiikkia. Mutta et, kyllä se on niin kuin, kun musiikkityylit on yhdistyy koko ajan, että ei ole mitään enää selkeitä genrejä mun mielestä. Tietysti voi olla jotain puhdasta mainstream-jatsia ja friitä ja noin poispäin, mutta kyllä niin kuin, suurelta osin niin kaikki menee niin kuin sekaisin.
tyylit, niin silloin se sopii hyvin tänne. Joo, itse asiassa kaikki festivaalit on mennyt ihan sekaisin, jos ajatellaan näin. Niin. Ei ole enää puhdasta jazz-festivaalia, eikä kansanmusiikkifestivaalia, eikä oikeastaan klassisenkaan musiikkifestivaalia. Koska halutaan palvella yleisöä ja silloin täytyy muistaa joka ikinen luokka niin sanotusti. Joten musta olisi ihan aiheellista ottaa ne etuliitteet pois ja olisi vaan paljon hyviä musiikkifestivaaleja Suomessa. No, minkälainen tausta teillä on, jos ajatellaan tätä jatsia, niin kuinka paljon teillä on jatsia takana? No onhan meillä näitä jatsmiehiä tässä useampi. Niin, Markohan on soittanut jatsia paljon huippubändeissä. Jatsmuusikko. Mm. No sitten on täällä Pekalakin vähän. Enemmän rytmän blues hommaa. No, mutta kuitenkin hyvin niin, joo, kyllä. Kyllä, niin kuin muusikoissa tietysti. Ehkä me laulajat enemmänkin ollaan oltu sillä kuuntelupuolella, että otettu oppia. Ja meillähän on justiin tähän Värttinä esimerkki siitä, kuinka niinku kaikkia musiikkityylejä sekoitetaan. Että Reimano Kari on soittanut niinku irlantilaista musiikkia ja sitten Janne Lappalainen on kanssa niinku erilaisia kansanmusiikkeja. Sitten taas me ollaan Markon kanssa enemmän tämmöistä afroamerikkalaista rytmimusiikkia. Sitten taas Antto on soittanut afrikkalaista musiikkia. Niin ja me vaan kailotetaan. Niin, tämmöinen siitä tulee sitten.